112 päivää vietetään 11. päivä helmikuuta. Tänä päivänä meillä haastattelussa on Teijo Parviainen. Terve. Tervetuloa. Kiitoksia. Kerrotko meille, Teijo, että mikä sai sinut töihin tälle alalle? No pikkupoikana isän jalanjälkeen kun lähti seuraa, niin sieltä se lähtee tämä kipinä tähän ihmisten auttamiseen ja tulipalojen sammuttamiseen. Että ihan 10-vuotiaasta asti ollut tässä hommassa mukana. Aluksi olit vapaa-palokunnan. Kyllä, eli nuoriso-osastosaidekki pienenä ja 9-vuotiaana poikana aloittelin hommat. Sieltä sitten siirryin pikkuhiljaa ylöspäin sopimuspalokunnan hälytysosaston ryhmään ja sitten on noussut sieltä uraa ylöspäin ja nyt sitten on tässä Limingan paloasemalla vuorotyötä tekevä palomies. Siinä on se mun ura alku. Mikä työssäsi on mukavinta? Työssä on mukavinta se, että päivät on aina erilaisia työvuorossa. Ne vaihtelee hirmu paljon ja sitten nämä tehtävät, mitä me saadaan vastaan tuolta, jotakin sattuu, jotakin ikävää jollekin, niin niihin lähdetään työskentelemään töihin. Ne on aina semmoisia erilaisia ja monipuolisia niin haasteilta meille. Kyllä. Että se ei ole välttämättä niin yksitoikkaista koko ajan se meidän tekee. No mikä on haastavinta? No se on varmaan haastavin tilanne, että ei pysty pelastamaan jotakin jostakin pois. Että se on ehkä se haastavin juttu siinä ja aina sellaiset suuronnettomuudet ja näiden tehtäviä niin siellä työskentely, niin se tuo semmoista vaaraa tähän meidän hommaan ja on niitä haasteita meille. Että sen voisi luokitella haastavaksi. Miten teillä täällä käydään läpi näitä tilanteita sitten? No joo, jos meillä on sille, että meillä tapahtuu tämmöisiä ihmisiä kollattavia asioita, eli sinne henkiselle puolelle mennään paljon pinnalle kouvaan, niin sitten meillä on talolla sille, että me pystytään järjestämään välittömästi purkutilaisuus siihen. Ja sitten laajemmin purkutilaisuus koskettaa ihan kunnolla sitten, että se nähdään tärkeäksi, että se hoidetaan myös sitten vähän pitempää porrasta kautta. Kyllä, tosi hyvä homma. No onko sun perhe ja läheiset huolissaan sun työn vaarallisuuden vuoksi? No kyllähän ne, vaikka ne aina on, että kun töihin lähdetään aamulla, niin varmasti miettivät siellä, että mitä sillä päiväaikana tulee tapahtumaan sille työvuorossa, että minkälaisiin tehtäviin siellä lähdetään. No mikä sua auttaa jaksamaan itse? No kyllähän se on hyvät työkaverit. Että se on se ensimmäinen, mistä lähdetään ja se puheyhteys niihin työkavereihin ja niiden kautta sitä pallattelua kaikista pienistäkin asioista siellä töissä. Ja tietenkin hyvät esimiehet, ne vaikuttaa paljon asiaan ja oma perheen lisäksi. Kyllä. Että se tuo sitten sen vastakaju siihen, kun menee töistä kotiin, niin siellä on eri elämä menossa. Siinä pääsee hyvistä mukaan sinne toiseen maailmaan. Kyllä. Jää työmurheet niin, töihin. Kyllä, ne voi jättää töihin. Kyllä. Miten sinä ylläpidät sun hyvinvointia? No, ehkä sillä, että mä toimin, mä liikun, teen paljon töitä lisäksi tuolla niin oman työn ulkopuolella. Että mulla on oma firma itsellä töiden ohjeessa mukana ja niin vapaa-ajalla ja perheen kanssa kun touhua, niin siitä se mun hyvinvointi on. Kyllä. 112 päivää on vietetty Suomessa vuodesta 1997 lähtien. Päivä on Suomen turvallisuustoimijoiden yhteinen kampanja arjen turvallisuuden parantamiseksi. Miten tämä näkyy sun työssä? No se näkyy sille, että asemavastaavan työtä tekee tällä hetkellä, niin yhteydenpyyntöjä on päiväkoteista, kouluista, senioripuolen tapahtumista, että voitaisiin käymään paloautolla siellä esittelemässä paloautoamme kalustua, että mitä me tehdään ja niin poispäin. Eli ne haluaisivat, että me oltaisiin läsnä sinä päivänä. Se on niin kuin, miten se näkyy meille. Kyllä. No entä 5 ammattilaisen vinkkiä, mikä auttaa turvaamaan arjen? Turvaamaan arjen? No, lähdetään siitä, että sillä kotona kun askarellaan, niin siellä olisi ne tietyt työvälineet, mitä kuuluu vanhemmille, niin mahdollisimman korkealle, eli tulentekovehkeet. Ja mitkä vanhempiin viittaa, niin jos talossa on tulisio ja niiden kunto olisi hyvää.
Ja myös taas mennään sähköpuolelle, eli sähköjohtaja, roikkia, tämmöisiä ei ole ylimääräisiä missään. Tietää se, että miten kuormitetaan talon sähköverkkoa. Palovaroittimien läsnäolo, että niitä olisi siellä tarpeeksi, eli alkavaa 64, jos on talossa enemmän, niin joutuu sitten olemaan 2 palovaroitinta. Yksi palovaroitin kattaa 64. Niin, kyllä. Tämmöinen perustouhoaminen, liikkuminen, että ei ole, jos nytkin on liukkaat kelit, niin muistaa vähän hiekotella, ettei kaivaa sillä pihalla. Kyllä. No, mitä sanoisit hänelle, joka haaveilee palomiehen urasta? No, tuomataan hänelle sillä, että kannustan tulee alalle töihin, alalla on varmasti töitä tulevaisuudessakin paljon. Ja jos ei kykene hakemaan esimerkiksi Pelastusopistoon Kuopion kouluun, niin tulee vaikka siihen paikalliseen VPK-vastaan semmoiseksi toimenpidepalkkaiseksi tai VPK-laiseksi tekee näitä arjen. Siinä on äärettömän hyvä harrastus, mikä antaa hyviä lääkkeitä sinne vapaa-ajalle sitten. Hienoa. Kuinka tärkeänä pidät vanhempien ohjausta ja sitä, kuinka perillä vanhemmat ovat lastensa tekemisistä? No kyllä se on äärettömän tärkeä asia, että vanhemmat tietää, missä hän ja lapsensa menee tuolla maailmalla. Että joukossa tyhmyys tiivistyy, niin sillä kokeillaan monenlaisia juttuja joskus. Ja se voi se pieni vahinkojen teko lähteä muun muassa sitten aletaan vaikka roskapönttöjä polttelemaan. Ja se aiheuttaa meille heti tehtävän, kun se tulee sinne tiettyyn paikkaan. Ja sinä yksi palauto lähetettä sen vasteen mukaisesti tehtävälle, se sammuttelee se roskapönttöä. Ja välttämättä sitä ei saa sitä selville, koska sen sytyytti. Eli siitä lähtee semmoinen, ja osalle se voi tuntua sitten liiankin mukavalta, että pannaanpa uudestaan palaamaan näin. Että vanhempi on hyvä tietää se, ja varsinkin sitä, miten ne liikkuu tuolla kentällä lapset. Eli onko siellä mopoa ja mopoautoja, miten ne ajaa niille. Ja niistäkin voi aiheuttaa sitten näitä liikenneonnettomuuksia meille. No, kun on asuinalueita ja perheitä, joissa keskimäärin sattuu enempi teille hälytystehtäviä, niin näetkö sinä työssäsi perheitä, asuinalueita, jossa olisi hyvä, että lapsia ja nuoria saisi enempi vanhemmilta ohjausta, että ne vois ja onnistus toimimaan turvallisemmin? No ehkä ei pysty silleen sanomaan, että tietty asuinalue ja se kasvukeskus siellä tarvitsisi enemmän jotakin tietynlaista neuvontaa, mutta kyllä oma näkemys on se, että ruvettaisiin niin ihan esikoulussa valistamaan tietynlaisista turvallisuusasioista vähän enemmän vielä. Tahtoo jäädä pimentoon ne asiat paljon. Kyllä. Eli valistaisi kunnolla ja annettaisiin sitä tietoa ja tietotaitoa jaettaisiin sinne kotiin. Ja vanhemmillekin voisi tehdä semmoisen vaikka aina sen paperi, että näitä on hyvä kertailla aina välillä kotona. Miten toimitaan, miten meidän kuuluu elää täällä. Miten sun mielestä vanhemmat vois opettaa paloturvallisuutta, niin muun muassa tämä, että on... No se, että jos se pikkupoika mitä kiinnostaa sytyttää sytkäreitä tai tulitikulla vaikka saunapessään tulet, niin ottaa se ja ohjaa se siihen touhuun ja sanoo, että se on sallittua silloin, kun me ollaan näin kahdestaan. Niin se jää sillä alitajunta, että me saadaan iskän tai äisken kanssa tehdä tätä, tai papa ja mummun kanssa. Ja antaa sen tehdä, niin sille ei tule semmoinen mielenkiinto, että mä pahen nuo tikut nyt. Kyllä. Eli itsekin olen henkilöisesti huomannut omasta pojasta, että kun sen näin opettaa, niin se kysyy aina luvat, että saako ottaa ne tulitikut jostakin tietystä paikasta. Ja siitä se lähtee se arjen turvallisuutta pyörimään. Ja hyvä se on sillä kotonakin sitä kertoa, että minne saa panna tiettyjä tavaroita, että voiko saunan kiikoille laittaa mitään. Sinne ei saa laittaa koskaan mitään. Niin just tämmöisiä, että opastaa ja neuvoo niitä siellä. Että ne on ne, mihin pystyy puuttumaan. Kyllä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.